suosittelisinkin, että tämmöisiä videoita ei enää tehtäisi. Siellähän se on tämä aarre verraton. Massey Ferguson. Nukko kopissa, mutta valaamettihan se on. 361D. Tämä oli ilmoituna tähän. Pihan tuota oli myynnissä tuossa tuttavalla ja mie sitten kysyin, että kehtotsi ajo sen tänne, että ei itse tarvin. Se oli ilmatuna tuohon jo. Kun kerran myyjä sanoi, että se toimi, niin kaipa se silloin toimi. Ketjut on ihan, on nämä vielä minusta ihan hyvä. Takarenkatkin on, ei oo pykinä. Ei oo pykinä juuri ollenkaan. No on tuossa, tuossa sivussa on. On siinä pykiimme. Mutta eihän ne uusia. Eturenkkässä on vähän reilummin pykiimme. Tuo on mulle ihan uppo-outo vehe. On se aika karu. Karu tappaus tämä. Siinä on, siinä on temp. Miksi tässä on kaksi lämpömittaria? Tuoko oli öljynpaine tuo? Mikähän tuo on? Onkohan tässä hehkuja? Mitähän lii nämä? Nämä on varmaan jotain valoja. Mikäs tiellä on? Sillä on vain tuo. Siinä on olevinnan jonkunlainen lämmityslaitekin tässä. Ja sitten se hämmennettävä vaihe. Mikäli tämä. Motor oil -lukko, mutta nyt ehkä. Olisiko se hydrauliöljy? Hydrauliöljy ehkä tuo. Mahdollisesti. Sympaattisen näköinen se on. Sympaattisen näköinen mänöpeli. Mänöpeli. Sehän tässä on öljytikku. Tuossa on ainakin öljylissu. Reikä tuossa. Tuolla on öljytikku. On tulla öljy. Perkele. Mitenkä se? Mitenkä se nyt nuunikko se? Semmonen peli. Ikkuna vähän roikkumaan päässyt tuosta. On kyllä melko heikosti kiinni tämä tässä. On katkenut tuolta tuo pidike. Hyvästi se käänti lähtö kyllä. Minä ensimmäistä kertaa, en minä tiedä onko tässä hehku tai mitään, mutta perkele on jäykkä tuo. Hetkinen, nyt siinä on pakki. Vappa.
minä tiedä. Käypikö se hyvästi vai huonosti? No niin, kokeillaan, onko sinä jotain noita valoja noissa. Varmaan tästä joku valo. Ehkä mä nöpiän. Ei oo ainakaan tuonne. Ei oo mitään valoja. Siitä ei tapahdu mitään. Ja tuo toinen. No perkele. Tapahtuuko siitä? Ei mitään. Ei mitään. Tähän vimpstaakkia ne nämä. En tiedä käynnökö hyvästi vai huono. Hyvästi se lähtö kyllä käy. Olisikohan tässä... En tiedä, onko, voisiko tuo olla he? Mutta nehän sanoo nuo tietäjät. Tietäjät, jotta tuota... Tämä on ainut traktori, joka lähtee 25 asteen pakkasessa käyntiin ilman lohkolämmitin. Tai ilman lämmitystä ylipäätään. Kaveri sanoi, että he on käynnistänyt 361 valametin 26 asteen pakkasessa ilman lämmitystä. Kaksi tonnia minä tästä maksan. En tiedä, oliko kallis vai halpa. Mutta ei minusta nyt pahaa kotiin kuljetettuna. Ei tullut mitään kuluja siitä, niin minä olen niinku henkilökohtaisesti ihan tyytyväinen. Jos se nyt vain pello, niin kun olen minä tässä sillä pihassa ajellut ja kyllähän tuo nyt tuntui pellova jollain lailla. Vanha on tietysti vanha. Niin siinä on tuo lämmityslaite. Tuo kenno on tuossa ja se niinku puhaltaa tieltä. Tuohon. Tuo lämpii ja tuo tämä. Se jonkun verran puhalta, mutta eihän tämä tämmönen hatarakoppi, niin mitään lämpöjä piessä on. Ja niin on siinä vilikutti. Olevinna on. Tekehän tästä tämä vetokoukku laskettu. Onko se tuo se sokka, mikä tuota pitää tuosta kääntää pois. Se tuo laskettu. En tiedä. No, siitäpä häntä. Häntä opettelua. On siinä vetokoukku. Pistokekin on perkele. Onhan tässä kaikki. Melkein uusi traktori. Tämä on vuosimalli 61, tämä oli. 61 se taisi olla. Tämä oliko 62? 61 se oli. Semmonen peli se.